Tervehdysystävät ja tervetuloa palokaivovideon jatko-osaan. Mua jäi harmittamaan se, että mitä sieltä palokaivosta mahtaa löytyä, kun ei uskallus riitä kiivetä sinne, niin nyt selvitetään se. Mulla on meinaan tällainen mukaan pojan magneettikalastusvehkeet. Sillä lähdetään testaamaan, mitä palokaivosta löytyy. Nyt vähän jännittää. Tuolla on kiven päällä joku tärkeä. Katsotaan saataisiko. Siellä on tölkki kanssa, mutta varmaan vettä täynnä ja niin ruostunut, että musta rautametallia enää niin vähän. Se ei tartu siihen. Kato, tulee koko kassi, pysyisipä kiinni. Paljon on tölkkejä. Tää niinku entisajan pullopalautus tai tölkkipalautusautomaatti. Rahaa on saanut vaan vähän. Se on niinku tonne ritillä näkyy tuo. Onko siellä vanha kaivon kanssa? Siellä on ihan niinku tollanen sadevesikaivo ritillä kansiosta suoraan lampun alla. Olisiko siinä ennen ollut sellainen kansi sitten, mutta se on pudonnut tuon. Kyllä se ainakin magneetti ottaa, mutta tässä ei riitä teho tässä magneetissa nostaa sitä. Katsotaan, olisiko tuo sivulla vielä. Hirveästi on noita keppejä, niin se on vähän hankalaa. Siellä on muuten reikä tossa kohtaa, menee syvemmälle vielä.
Tutkitaanpa löydökset. Kaljatölkkejä löytyi paljon. Hirveästi siellä on risuja, niin ei sinne pääse. Ja kaiken maailman oksia, niin parhaat löydöt on varmaan saavuttamattomissa tällä hetkellä siellä oksien alla. Nää on ilmeisesti aika vanhoja, kun on kolmion reikä ja... Mikähän tää nyt olisi? Vaalea keskiolut. En saa selvää tuosta. Tosi ruosteisia. Samanlaisia tölkkejä kaikki. Tää on ollut vissiin kaljottelupaikka. Sitten eikö paarit ollut auki? Tultu tänne kaljottelemaan. Lasin siruukin on kiinni tossa tölkkissä. Olisiko tuolla pussissa yhtään parempi kuin musta hevonen. Kuulostaako tutulle keneltäkin? Mulle ei sano kyllä mitään. Musta hevonen 3. Kaikki on samoja tölkkejä. Löytyis nyt edes yksi parempi. Ei löydy. Samoja. Joo, musta hevonen. Keskiolut. Tossa on vähän paremmin värit säilyn. Valmistettu Alkon luvalla. Sineprykov. Hieno tölkki, vähän niinku käsin maalattu. Tommonen hieno kuva. Ei löytynyt aarteita tällä kertaa, mutta mä vähän luulen, että tämän kaivon tarina ei ole vielä tässä. Meinaa mielenkiinto vähän heräs. Ne risut pitäisi jollain sieltä saada pois, niin pääsis vähän sinne pohjamassaa tonkimaan. Mutta katsotaan mitä tuleva näyttää. Mutta tällä erää tämä on taas tässä. Kiitos tosi paljon jos katsoit ja muistakaa peukuttaa ja laittakaa kommenttia, niin palataan uuden videon merkeissä. Moi!